Mun nimi on Onerva. Mä tulin tänne haastatteluun. No niin, mä oon täällä koulussa opiskelemassa media-alaa ja sit musta haluttiin tehdä dokkari, niin tässä mä nyt sit oon. No, mullahan on kissa. Mun kissan nimi on Tero. Jos minut tuntee tai edes tietää tai edes näkee yli 5 minuutin ajan, niin tulee aina ilmi, että mulla on kissa. Mä rakastan kissoja. Joo, mun kissa on mun niinku bestis. Sanoisin ehkä, että ei saa ajatella, mitä muut ihmiset ajattelee musta. Et jos joku asia tuntuu musta hyvältä, niin sit mä teen just niin. Et ei mieti sitä, että mitä muut ihmiset on siitä mieltä. Mä opiskelen media-alaa, koska mua kiinnostaa kaikki visuaalinen. Mun mielestä esimerkiksi elokuvien tai valokuvien tekeminen tai ottaminen voi vaikuttaa tosi paljon niin kuin maailmaan. Se on niin kuin myös tosi se on niin kuin taidetta. Mun mielestä tosi niin kuin hieno taiteen muoto ja se kiinnostaa mua ja sillä voi kertoa tarinoita. Okei. Tää on mun villein tarina. Mä olin muutaman vuoden Kalliossa R-kioskilla töissä. Tarkemmin vielä Sörnäisissä. Kaikki tietää, että se on aika semmonen villi alue. Siellä on paljon huumeiden käyttäjiä. Ja sit mä olin siellä R-kioskilla ja me oltiin just avattu tää meidän kioski. Sinne tuli tämmönen ihminen, joka tuli varastamaan alkoholia. Ja sitten minä reippaana ja rohkeana niin yritin estää häntä varastamasta alkoholia. Niin sitten hän puri minua. Mä otin sen kassista kiinni, missä silloin oli meiltä otettua alkoholia. Ja sitten se tosiaan puri mua, että mä päästin sitten sen kassista irti. Ja sitten me mentiin sitten tässä asiassa oikeuteen ja se on käsitelty. Olen ollut nyt 3 kertaa oikeudessa tästä puhumassa. Mutta se on ehkä mun villein tarina. Voin flexaa myös sillä, että mä sain valtiolta 900 € kärsimyskorvauksia siitä. Niin se oli itse asiassa ihan silleen niinku, no en mä tiedä sanoisinko mä positiivinen, mutta ainakin mä sain niinku, tiedätkö, mä sain siitä jotain. No, mulla on Kalliossa paljon siis hyviä paikkoja. Yksi hyvä paikka on Dallapeen puisto. Siellä on aina kesällä sunnuntaisin kirppareita, niin se on kiva. Sitten Vaasankatu on kiva, kun siellä on halpaa kaljaa. Sitten Harjukatu on kiva. Nyt muuten sit mä kerron, missä mä asun, niin älkää tulko mun kotiin. Mut niin mä asun Harjukadulla. Sitten Piiritori on ihan tunnelmallinen. Mun ensimmäinen kokemus Piiritorilta oli se, kun mä alaikäisenä mä kävin siellä, tai siis niinku niistit haki mulle alkoholikaupasta. Ihania muistoja sieltä. No siinä on ehkä tärkeimmät. Oli siis niinku ehkä siis mun elämän niinku paras kokemus ikinä. Tää oli tosi mukavaa ja mä en haluaisi, että tää ikin loppuisi. Olen Onerva ja tässä on kaverini Melissa. Olen Onerva. Katsoit. Kiitos. Hei. Menkää seuraa Instagramissa @teronpäiväkirjat.